näin. Se on vaan niinku... Sen takia me täällä ollaan. Sen takia näitä pitää käyttää tilaisuuksia hyväksi. Sitä pääsee vaan niinku tekemään. Koska siitä ne, mitä ne, jos ne on hermostuneet tähän jännittyneitä, niin meidän on kuitenkin pakko päästä menemään työssä. Vaan siinä hyvässä nyt. Vähän. Vähän rauhallisempi lautto, levitä kädet. Hyvä. Sitten tuutte saman linjan vielä kerran. Ja viimeisen linjan. Koita vaan saada sen vähän suoremmaksi. Nyt ratsastit itse oikein hyvin. Aivan koit levitä ne kädet ja jalka ohjaa se hevosen siihen esteeseen. Vähän rauhallisempi laukka. Kerkii vähän keskittyä. Hyvä.